No morjesta vaan! Tervetuloa tähän Videosäkin spesiaalijaksoon! Eli kuten kuvasta nähdään, ollaan saavuttu tänne ulkoilmaan raikkaaseen räntäsadekeliin täällä Tampereella. Ja me ollaan nyt saavuttu tähän Näsilinnan kadun ja Satakunnan kadun risteykseen. Ja täällähän me ollaan menossa nyt tutustumaan Tampereen helmiin, eli elokuvakauppojen numero 1 täällä Tampereella, eli 5 tähden leffadivariin. Mitähän sieltä löytyy? Käydään vähän siitä. Oh yeah. Morjens! Hei kuule, terve ja kiitoksia. Kiitoksia paljon, että pääsin kuvaamaan tänne teidän hienoon liikkeeseen tämmöstä niin kuin pientä spesiaalijaksoa sitten. Hei, kerro ihan ekas, mikä sun nimi on? Elikkä mä oon Kai Siponmaa. Joo. Ja me ollaan nyt siis ollaan sinun liikkeessä ja tää on 5 tähden leffa divari. Kyllä näin. Ai, täällä on vaikka mitä, tässä tulee pitkä video. Mutta kerropa vähän, te olette varmasti ollut yli 15 vuotta tässä jo. Tää on nyt ollut oikeastaan vähän yli 13 vuotta tässä. Okei, okay. Joo. Ja kuten näkyy, niin siis tämähän on laajentunut vaikka kuinka paljon. Joo, että tuo pelastusarmeija tuon lopetti sen myyntitoimintansa, niin saatiin tuo koko iso 100 miljoonaa kaksi kerrosta käyttöön. Niin oliko tämä oikeasti vaan niin kun, siis tämä? Joo, kaikki ne älytön määrä leffoja tavaroita oli 10 vuotta tässä mun on jotenkin niin kuin vaikea edes muistaa tätä aikaa, mutta siis pitkäänhän se niin oli. Se oli 3 vuotta ollut tuossa laajennus, niin joo, se menee. Siinä joo, kyllä mä muistelin, että oli vähän ahdasta ehkä silloin, mutta joo, niin kuin importeille ja muille, niin kaipuu. No, mutta hei, siitä puheen ollen, niin esitteletkö vähän, että mitäs täältä löytyy, jos aloitetaan vaikka sieltä sitten, että tämähän on tää tämmönen. Täällähän on joo, esimerkiksi täällä julisteita valtavat määrät. Siinä on näköjään Avengersia. Ja uudempaa tavaraa, että tässä on niinku tällaista vähän klassikompaa juttua, löytyy Marilyneja ja James Bondeja. Joo. Yleensä täältä mä oon muutaman ostanut näistä klassikko-osastosta nimenomaan. Mä en oo Avengersista ja sen semmosista niin välitä. Sitten on paljon tämmöstä niin kuin vanhaa tuttua simpadeita ja vanhoja länkkäreitä ja ilmestyskirjallitteja ja kaikkea tällaista. No niin. 90-luvun, 40-luvun siltä väliltä näitä. Hei, sulla on näitä tämmösiä, mitä nää nyt on, siis kaiken näköistä tämmöstä miniatyyriä ja figuuria. Kaikkea tällaista. Tämä on Terminaattoria, Aliensia. Joo, tuolla vitriinithän on ihan pullon niin sitä on osastoa. Joo, tsekataanko niitä vähän? Eli nämähän on vähän niinku tuonne ulospäin, ehkä sieltä saisi parempaa kuvaa. Tämä en mä tiedä. Tämä on sillä mukavasti näkyy läpi nyt, että siellä on paljon mukeja ja Lego-ukkeleita ja kaikkea anime-hahmoja ja erilaista figua ja tavaraa. Sitten tuolla ylhäällä on varmaan vähän näitä arvokkaampia. Joo, siellä on vähän just tällaista. Siellä on patsaita, että ne ei ole mitään leluosasta. Aivan. Siellä on jotain Sormusten herra aitoa replikamiekkaa. Ja oi vitsi, onpa hieno. Joo. Paljon on? 299. Oi, no niin, se ei ole mikään ihan edullinen. Noita kuninkaan miekkaa. Mutta hei, onhan se hieno kyllä. Joo, se on ihan painava ja sillä joku murtomiehen polkkaisi. kyllä varma. Joo, ihan niin kuin taidolla tuommoisella ne huito siellä. Ja siinä on postikortit. Joo, postikortteja on paljon. Harry Potteria, Game of Thrones ja sitten vähän klassisempaa. Klassikkoa, John Wayneja ja Marilyneja. Ja joo, Doctor Who ja Disney. Disney-kortit menee aika hyvin, mitä monet keräilee paljon. Meistä on Marvel ja DC:tä. Joo. Okay. Sitten tämä on ollut aina, eikö tämä ole vähän niin kuin tämmöinen poistoloota, tiedätkö? Tämä on vähän niin kuin kun sä poistut tästä, niin se vähän semmoinen, vähän niin kuin karkkihylly kaupassa, että semmoinen heräteostoshylly. Joo, kyllä tuosta moni aina kerää paketin. Joo. Oliko tuossa aika paljon hyviä leffoja, ihan paatutavaraa, mutta jotain täytyy aina lähennellä, kun paikat tulee täyteen. Kyllä. Joo. No, täällä oli. On vähän niin kuin se aarreaitta tämä osasto. Joo. Täällä on paljon tätä alien. Joo, ei, me vaan esittele siihen vaan ne. Tavaraa. Aika paljon on tavarat moni. Tää on vähän tämmönen tilpehööri on vähän mulle tuntematonta, niin osaako siitä heittää, että mikä on tämmöinen tosi suosittua kamaa tämmöstä niinku
memorabilia, vai miksi tätä sanotaan? Siis, joo, siis, sillä nimellähän se vähän menee. Ne. Noin aika paljon väki kerää just tuommoista elokuva- ja peliaiheista, just nämä Resident Evil ja kaikki anime-aiheiset. Ja... missä, onko tässä Resident Evil-hommaa? On, näitä laatikot on niin tuossa käynnissä kaikki, ja tässä on näitä hahmoja tuolla aukinaisena. Aa, useita. Aivan, joo. Ja kaikki, mitkä on jotain limited editionen peleistä, jotain Gods of War-ukkeleita ja tällaisia, joo. Niin Star Wars-aiheiset on kaikki kostuutamaa ja Assassin's Creed-aiheiset ja DC-markelit justiin. On varmaan paljon sellaista porukkaa, mikä niin kuin on leffa-faneja, mutta ei niin kuin varsinaisesti kerää leffoja, mutta kerää sitten kaikkea tämmöistä tavaraa. Facebookissa on paljon ryhmiä muun muassa, jos näille tikukeräjille siellä on kiva katsoa, kavereilla on täydet seinälliset vitriit, pullolla on jotain isoja busteja. Jokeri-aiheiset on ollut kovasti suosittuja. Ja... ei, tässä on vielä tämmöinen Alien. Tämä Alien aihe, tämä kyllä kirjoittaisi meikäläistäkin kyllä. Joo, tässä suosikki osastoon nämä Alien Predator-ukkelit. Kyllä, hienoa. Siellä on hienoja nämä tämmöiset Wolverine ja Venomit ja Batman-aiheiset. Schwarzeneggeria löytyy. Dreddy on siellä oi aika komea busti. Aika uniikki kamaa, ettei tuommoista toista ikinä nähnyt. Godzilla ja... nämä kauhuhahmot on aika suosittu kamaa. Dawn of the Deadistä. Joo, Dawn of the Dead ja Resident Evil ja Walking Dead. Ja... kyllä on hieno. Se on vaan se, että kun ei oikein... ei ole... ei ole tilaa eikä rahaa, niin näitä olisi kiva, kyllä, kiva hommata. Joo, kyllä. Joo, jos olisi komea, omaa kämppää saisi tämmöinen 20 vitriiniä täyteen figuraa, niin nauttisin suuresti. Onneksi sä pääset nauttimaan sitten työpaikalla tästä. Tässä on tästä, omat tavarani monesti tuon tänne, että niin kuin nämä on täällä näin on ihmisten ja omana ilona sitten. Siinä on komia lohikäärmettä ja Jackie Chania. Mitä liian? Peleistä. Tuolla ylhäällä on paljon sitten siellä näitä isoja. Kuste ja Conan Barbar-jutut on kaikki hyvää tavaraa aina. Kyllä hienoa. Siellä on War of the Worldskin jopa. Ui, semmoinenkin, joo. Joo. No, olisi kyllä hienoja ja kyllä hommat. Joo, nämä Star Wars ja Star Trek-alukset tuolla, no, Enterprisea ja toimintua. Ja... se on oikein noita vanhan liiton. Joo, kyllä. Kyllä. Oi vitsi. Oi vitsi, tekee. Alkaa harmittaa justi tästä. Miksi olen väärällä alalla? Miksi vain hamstraan filmejä? Miksi en hamstraa tämmösiä ukkeleita ja kaikki action figure. Ei kun niin, nämä ei ole action, vaan nämä on niin kuin vaan figureita. Joo, aivan. Joo, siis tämän takia justi niin sun täytyy selittää mulle, kun mä en ole. Action figurit on ehkä enemmän se lelu. Niin. Millä pystyy, niin kun, tiedätkö, missä niin raajat liikkuu ja joo, sen semmoista. Niin, että... millä voi järjestää niillä tappeluita. Joo, niin. Jees. Oi, se on Alienin kallo. Kumaan tsuike. 50, hei aito. Ihan aito. Avaruudesta tulla. Kyllä. Oho. Predatorilta ostettu. Joo, tähän mitään ylijäämä osia tulee. Joo. Sä vaihdoit käytettyjä DVD:itä Predatorille, kun se on kiinnostunut niistä. Kyllä. Ne on harvinaisia siellä. Mutta hei, nyt niin tässä on sitten päästään itse leffa-osastoon. Eli siis, että näähän on siis, tällä puolella on kaikki nämä, mikä on muoveissa, nämä on niinku uusia. Tämä on niinku uuden elokuvan kauppa tää. Joo, joo, kyllä. Mä oon tätä kattelut. Tässä on paljon tämmöisiä siis niinku out of print suomalaisia levyjä on tässä hyllyssä. Joo. Mistään kaupoista löytää. Kyllä. Verkkokaupoista. Joo, siis mä oon montakin tästä ostanut, mutta siis paljon semmosia, mitä... varsinkin just nämä kauhuosastoleffat. Esimerkiksi. Last Horror Film. Joo. Se on hyvä filmi, ootko nähnyt? Kyllä, joskus sitä VHS on osunut kohdalle. Kyllä. Mutta juu, siis niin kun justiin tätä... no, Night Visions osastoa. Ja siis semmoista, mitä ei enää myydä. Sanotaan Arrowin julkaisuja, mutta tosiaan muista tuommoisia, että englannista ja ulkomailta ja sun päältä tilaillaan, kun joo, kyllä. Ja Future-filmiä ja kaiken nyt. Itonia. Mikä muuten, kun sä pidät tätä tämmöistä liikettä tässä, niin tuleeko sun itse niin kun otettua, niin kun vietyä niin sanotusti töitä kotio? Siis otatko sä niin kun leffoja tästä? Kyllähän mä voisin jotain tosta aina käytettyä silloin tällainen poimin, mitä epäilen, että itsellä ei ole, mutta kun harrastusta on jo 30 vuotta varmaan harrastellut itsekin, niin kaikkihan on vanhat
melkein on jo ennestään. Niin, aivan. Tota, sitten näitä uusia, kun tulee laajentua kaiken maailman leppoja, niin niistä tulee sitten niin joskus sellaisia harvinaisia limited editioneja poimittua sitten itselle varmuuden vuoksi. No onhan sekin vähän silleen, tiiäksä, kun ei vaan aikaa riitä. Että, se, että mä saan katsoa itse, mitä haluaisin. Mä haluaisin semmoitteen, tiiäksä, palvelun, mikä antaa sulle aikaa. Joo, silleen olisi täyttä. se olisi kyllä. Mutta kun sä otat niin kuin leffa, mikä niin kuin sun suosikkileffoja on itselle niin kuin sellainen? Että aika paha tämä. Heitä jotain. Varmaan näin. Tämäkin Hollywood ihan vanhoihin klassikoihin pitästi. Joo. John Wayne ja Rolf Lynnen ja Humphrey Bogart ja Mary Lynnen ja tämmöisiä. Sitten jossain vaiheessa on ehkä hurahtanut vielä tuohon Skifi-osastoon, Star Warsit ja seikkailuhommat, Indy Jonesit ja Sormusten herrat ja tämmöiset, nehän on komeita leppoja. Entä Star Trek tykkää? Kyllähän Trekki on aina Trekki on Trekki. Juttu. Trekki on. Joo. Mikä tämä hylly, niin tämä on vähän tämmöinen, tiedätkö, ensimmäinen, mitä sä näet, kun joo, tulee täältä. Onko tässä vähän niin kuin semmoinen, vähän niin kuin, siis sun mielestä semmoisia, mitkä saattaa vedota enemmän ihmisiin vai? Tässä vai on niin kuin näitä Blu-ray-elokuvabokseja. Joo, niin elokuvaboksit on tässä. Joo, ja tämä toinen puoli, mikä tässä oli, niin on Blu-ray niin kuin TV-sarjabokseja. Okei, okay, joo, joo. Niin, tässä on niin kuin oikeastaan nämä arvokkaimmat ja hienoimmat paketit melkein tässä. Tässä on kyllä siistiä kamaa. Joo, siinä on hyvin paljon. Tässä on tietysti, tämä on niin kuin tosi, tämä video semmoinen, siis en mä nyt ala tässä videossa penkoille, mutta tämä on sen takia tämä video, että siis jos liikutte Tampereella päin ja olette täällä päin, niin kannattaa ehdottomasti tulla itse penkoon. Meidän täällä on paljon kyllä. Tässä voi mennä niin kuin tuntikausia kyllä. Että täällä monet ihmettelee, että päivä vierähti. Joo, että siis tähän voisi sanoa, että jos vaikka ulkopaikkakunnalta tulee, niin kyllä tämä on semmoinen niin kuin nähtävyys sinänsä jo, että niin kuin tulee vähän penkomaan kyllä, ainakin mun mielestä. Kyllä. Eilen tuli tämä Hammeri Volume 4 muun muassa laitettua tuohon, että just paketista kauoin. Tuon mä oon nähnyt, että The Damned, se löytyy multakin kyllä. Tällainen on ihan mahtipaketti. Oi joi, tää on tää Godzilla. Perhana, se on komia kyllä. Vähän yllätynyt, se on kirjamallinen, mutta hemmetin hienohan tää on tässä nämä kaikki. Tää on kyllä siisti, näytä vähän takakantaa. Toi on vähän niinku, niin siis joo, vähän niinku kirja. Joo. Eli siellä on, mitä siellä on, 20 filmiä? Vai montako näitä leffoja? Oliko niitä 15? Niin se on nyt sikana filmejä. Niin herra jestä, niin tuossa niin tiedätkö, joulunpyhä ei ole kysettäkään, että miten viettäisi sitten, niin kun tuommoisen tommosen huon. Tällaisia komeita satoitsi bokseja, joo, tässäkin on pari pitää leffaa. Nämä on muuten ihan tuntema. Tämä on tosi painava näitä boksi. Kriteeriä on julkaissut ihan aika. Ne on kyllä hyviä. Täyteen lahdattu. Viimeksi taisin sulta ostaa ton Criterionilta Night of the Living Dead sen paketin. Se oli tässä jossain, mä näinkin sen, mutta joo, näitä täällä. Se on. Collectioneja ja upea paketti. Hitchcock-bokseja, näitä tulee. Ja se erikoisjulkaisuja. Joo. Katsotaan vielä nopeasti tää. Tässähän on kans näitä arroveita. Tätä mä oon monta kertaa. Se on nyt se, ehkä meidän suosituin. Tästä mä just puhuin tästä. Tämä on suosituin osasto. Niin siis sanoisin joo, näetkö Blu-rayta. Okei, niin. Tässä on kyllä vähän tämmöistä harvinaisempaa kamaa kyllä. No, esimerkiksi on Last House on the Left. Hilsa vaan. Mä muuten tämän voisin ostaa sulta, koska tai siis edelliseen. Joo, siis, tämän mä ostin, mutta siis mä just ostin sen ensimmäisen tuolta sitten käytettynä, niin joo, mä otan tämän messiin kyllä. ai. Mutta siis joo. Tervetuloa itse penkomaan. Oi saakeli, tässä on tää Robocopin. Tää on hieno boksi. Uskomaton boksi. Kauralle ja dynamiitti. Juman suikkeli. Oho. Aika komeita nää arrovia, Eureka ja siis Indikaattorijulkaisu. Tätä mä just oon miettinyt, tiiäksä, kun miettii vaikka niin kun kotimaisia niin kun Blu-ray 4K-julkaisuja. Niin siis ne ei yhtään panosta siihen paketointiin. Perusmuovi. Niin. Ja siis se kotelo on vielä semmoista muovia, että eikö mä voisin yhdellä kädellä murskata se. Se on tosi heikko. Niin kuin, mutta jos vertaa vaikka tähän, niin tämä on keräilijän item. Että siis jos mietitään sitä, että niin kuin ihmisiä pyrittäisiin enemmän siis näillä suoratoistoaikoina niin kuin kehottamaan enemmän niin kuin, tiedätkö, keräilemään, niin siis panostakaa pakettiin. Panostakaa pakettiin, koska niin kuin näissä on hienoa, kun näissä on kirjatkin vielä mukana. Niin. Siinä on paljon
erilaista ja ekstraa ihan valtavat määrät. Just näin, mutta niin kuin musta tuntuu, että niin kuin myyntiluvut vähenee Suomessa, niin sanotaan, joo, no ei näihin kannata mitään panostaa. Siltä se tuntuu, niin, että siltä, on niin siksi ne laskee. Niin, että niin. Nämä tulee nämä pakolliset uudet leffat vaan, ja ne unohtaa kaikki katsoa. Täällä on tosiaan käytettyjä elokuvia sitten kahdessa kerroksessa, 104 verran, eli Blu-rayta ja DVDtä hyvin paljon, ja tämä on kategorioitu aika hyvin. Eli tämä on niin sanotusti tämä niinku käytettyjen siipi. Joo, tämä on se, missä väki voi omia vaihtareitaan tuoda ja ottaa täältä tilalle sitten. Eikö nämä ole nämä uudet Blu-ray? Tai tässä on tässä oikeastaan on nämä uudet. Viimeisimmät, mitä on tullut. Tuoneimmat sisään, joo. Niin tuosta ne näkyy sitten mukavasti. Tämän mä yleensä aina katson läpi aina, kun mä käyn täällä. Koska joskus voi olla semmoista, että ei vaan ehi. Oi, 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 oi. Ui, ui, ui. On tässä aika paljon korkeutta, eli täällä on kaikkea taulua ja tavaraa kanssa seinät pullollaan. Joo. Siinä on klassikko-osastolistoja puolta vähän. Joo. Tässä on sotavilmit. Westernejä, sotaleffoja. Kyllä. Nämä on vissiin sarjat. Joo, TV-sarjoja toi tuommoinen. Joo. Tässä vissi oli kauhu DV. Joo, siinä on tää koko tolppa ympäriinsä, joo, pelkästään kauhu. Ja se on jostain syystä se ainoa hylly, missä on aina vähän väljää. Mm, kaikki muu niin aina täytyy, mutta tässä kauhuista menee paljon. Sanoisitko, että kauhuelokuva tekee kauppansa? Kyllä joo, ehkä näissä käytettyjen puolella niin se on se, missä eniten säpinää. Joo joo. On, että aika monet pystyy, mitä tykkää. Sitä pitikin kysyä, että siis näissä just käytetyissä filmeissä, niin mikä se vaihtuvuus suurin piirtein on? Niin kuin, että mitkä on suosittuja ja miten sulle tulee paljon ja mitkä niin kuin liikkuu sillä lailla? Enimmäkseen se on kumminkin tämä vaihtuvuus, niin tätä miesten touhua pääasiallisesti, että toiminta ja jännitys ja kauhu. Okay. Ehkä eniten vaihtuu kyllä tästä aika paljon käytäjällä. Myös naisväkejä, niillä sitten on draamaa ja komediaa ja toinen koko ikkuna rivi on pelkästään lastenleffoja piirrettyjä, että sieltä menee sitten näille perheille paljon tavaraa. Tässä oli vissiin draamat oli. Joo, ja tuolla on sitten toi takaseinä, niin siellä on näitä elokuvabokseja ja koko seinällinen. Kyllä, kaikkea on. Kaikkea on niin pirusti kyllä. Että niin kun tässä ei millään niin kun edes YouTube-videomäärä riitä kyllä. Näitä aletaan perkaamaan sitten. Monesti kyllä näki yllättyy, kun tänne tulee. Joo, eikä syyttä. Joo. Ja tässä oli vissiin kotimaiset oli. Joo, tässä. Suomi-osasto. Joo. Siellä on hyvin paljon kanssa näköistä. Siinä on sitten jos kihiä ja fantasiaa tässä hyllyssä ja sieltä. Supersankari Marvel-juttu ja tämmösiä. Joo. Harry Potterit tuntuu olevan itse merkein nyt se joulun alla, se suosituin lokerot siitä. Entä Star Wars? No niitä kyllä joo aina. Mutta niitä varmaan harvemmin näkyy. Käyttynä ei enää niin paljon liiku, että niin uutena boksina väki haluaa. Niin kuin nämä sormusterot ja Star Wars, että tuntuu, että ne on joka joulu aina haetaan niitä bokseja. Joo. Ja tässä oli tätä action-juttua sitten. Joo, toimintaan. Aina kova sana. Joo. Täältä mä aina bongaan kaikkia noita halpisryöniä. Joo, täällä on alekoreja myös sitten hyvin paljon joka niin paikkaa sijoitettu. Sieltä lähtee eurolla parilla. Joo. Näitä ja näissä on yleensä aina vielä joku tarjous, että nyt on niitä täältä kymme maksaa 2 tällä hetkellä näitä. Okei. Joo. Tammikuussa taas tulee niin 50% kaikki no niin näytetyt. Ei tarvitse ihan kauheasti näistä maksella ja sitten voi tosiaan omilla vaihtareillaan näitä ottaa. Että ne voi jättää tiliä aina tuonne kirjalle, niin sitten monet käy täällä. Se on meikäläisenkin tuttua juttua. Mulla on siellä aina säännöllisesti on niin paljonkin. Joo, sulle tuli muuten 50 noista VHSistä. No niin, no niin. Niin sinä kuulit, meillä on vielä käyty katsomassa VHS-osastoa, mutta niin, mä aina roudaan tänne VHSiä ja mitä nyt milloinkin sitten. Olikos tää sitten, tää on Blu-rayta? Tässä on Blu-rayta jo käytettyä. Siinä on vähän niitä aiheisia siinä reunassa. Ja sitten on tosiaan nääkin on kategorioitu aika hyvin. Toiminta, jännitys ja kauhu. Kauhua ja skifiä ja fantasiaa.
Olisi nämä sitten vähän niin kuin, olisi tällä joku niin kuin... Tällä puolella on niin. Sitten nämä Blu-rayssakin vielä nämä niin kuin sarjat ja boksit. Joo. Täällä löytyy kaiken vaan HD-DVD-tä ja muitakin vanhoja. Onko sulla, niin kuin, tuleeko näitä paljon käytettynä, siis näitä UHD-levyjä? Kyllähän niitäkin tulee. Missä niin, onko niillä joku hylly sitten vai? No, ne kassat vähän menee. Niin, että ne ei kerkiä edes tänne asti? Ei oikeastaan hirveästi, okay. Joo. Onko tällä hetkellä UHD-levyjä sulla jossain tuolla? Meillä ei ole käytettynä juurikaan niitä sitten. Se voi olla, se on niin harvinainen juttu, tiedätkö, että niinku, niitä ei soittimia ei monella ole. Ja niinku, tiedätkö, kun ne ostetaan, niin ne tosiaan niinku pidetään sitten. Joo, näitä 4K-leffoja meillä uutena on. Hmm. Tuossa noin, mutta käytettynä juurikaan. Vaikka niissä onkin huonot paketit. Joo. Oliko tämä, mä oon tätä miettinyt, onko tällä hyllyllä joku erityinen tarkoitus? Tämä koska... on oikeastaan vaan semmoinen keräymä, niin. Olla, mitä tästä hyllytellään sitten noihin. Niin siis näinkin mä ajattelen, että tähän tulee ne, niin kuin, tästä sitten roudataan. Niin kuin... Joo, ja sitten uudemmat laitetaan tähän joo. Näköiselle. Joo. Täältä on... Kyllä tästä väkin penkoo ihan... Joo, siis täältä mä oon löytänyt ihan hyviä välillä kyllä. Että... Joo. Täällä on tosiaan yläkerrassa niin VHS ja isot määrät, mm-hmm. Ja sitten siellä on tätä import-DVD-tä Blu-rayta, eli ei suomitekstillistä leffaa. No niin, sait yli puhuttua, mennään siis katsomaan. Joo, näin. Tämä oli aikuisten videokin, oli. Täältä löytyy sitäkin puolta sitten. Mä en niitä nyt ala sen enempää, sen tarkemmin tässä tutkimaan, koska niin kun sit mä saan heti flagia tuolta YouTubesta. Joo. Näitä on perkeleesti näitä tämmösiä pienikoppasia myyntikasetta. On koko porras käytävä päässä. Ui ui. Siinä olisi VHS sitten, että täältä voi tulla. Nämä on siis vuokrakasettia käytettyä. Esimerkiksi Väkivallan vihollinen löytyy tästä. Heti löytyy Ronsoni. Se on hieno. Monit on näitä meikäläisen tuomioita. Se on hirottua kaupunkiakin, kyllä. Siellä on myyntikasetti vähän tuossa eksoottisempaa. Lentävät villikissat. Oho. On kaiken näköistä. Delta Force 2 Huume 5. Olikos mulla tää pienikoppainen versio? Ei taida olla. Joo. Täytyypä katsoa, onko siitä kuvaa. Joo. Sitten... Van Damme löytyy. Pakojunakin olisi. Jos ei sitä vielä olisi, niin heti nappaisin kyllä. Messi. Oi, oi, oi. Avaruuspoltsit. Kauhun kierre. Nämä olisi sen kaikki. No ei avaruuspoltsit, ei ole mun tuomia, mutta... Joo. Tässä oli vissiin vähän tämmönen niin kuin Hongkongin importti, ulkomaiset osasto oli tässä ja siinä on noita Hongkongin filmejä, kotimaisia filmejä on tossa. Joo, eli tässä oli näitä ulkolaisia DVD:itä sitten. Mä lautan, että se kestäisi koko satanan päivä, jos mä alkaisin näitä lähempää kuvaamaan. Die Klasse von 84. Se on hyvä. Hyvä video. Sitten täällä on ilmeisesti ulkomaalaiset nämä televisiosarjat. Siis, niin kuin, tai science fiction sarjat ja fantasiahommat. Semmoiset. Se on kaupan arvokkain esine. 77 vuoden alkuperäinen Star Wars elokuva juliste teatterin seinältä. Oi jumalaude. Kuin iso tää on? On tuo joku 2,5 metriä korkea vissiin. Se menee vielä tänne vähän alemmas, se mahtuu tuohon niinku... Siis se on oikein kehyksissä? Joo, itse kehystelin tuossa, kehystarina on tuossa... Joo, mä just mietin, että ei kai nyt, niinku, tehkö, ei tommosia... Kehystysmaksu 300 €. Julisten aikana ostin 100 €. Se on aika... 400 € niin kuin maksanut itselle, että kyllä sitä... No mä luulen, että toi olisi kyllä, niin kuin, jos sä pistät vaikka huutonettiin tämmösen, niin... Mä luulen, että siitä voisi tulla kyllä niin kuin, ihan kova huuto kyllä. Joo, 1 euro
aloitushinnalla joo. Voisi harkita, mutta joo. Ei tuohon löydä mitään hienompaa tilalle niin todennäköisesti. Ei siis se on... Onko se ollut kauan? Tai miten mä oon niin missään nähty? Se on ollut ihan kaupan alusta asti. En mä oon jotenkin... vuotta sitten. Mä en oo huomannut ikinä, vaikka mäkin oon joku sen kerran täällä käynyt. Niin... Keskittynyt näihin elokuviin. Se on paljon. Se on, kato, se on se juttu. Joo, täällä on just niin, että on täällä paljon kaupan täälläkin, mitä ei ole. Jees. Kyllä. Hei, kuule. Kiitoksia sulle tästä hienosta esittelystä. Ja kehotan kaikkia muitakin kyllä myös käymään täällä, koska täältä löytyy hyvää tavaraa. Aivan varmasti. Jees. Ei mitään. Kiitoksia ja moro. No niin, mitäs piditte tästä pienestä visiitistä tonne leffa divariin? Toivottavasti nautitte, koska minä ainakin nautin, koska mähän otin sieltä, totta kai, minä en koskaan lähde sieltä tyhjin käsin, niin otin sieltä vähän filmejä, niin katsotaas, miten mä oikein pistin supersäkkiin nämä filmit, että mitäs täältä löytyykä, oi joi, mitä vittua, mitä nyt vittua, laatte lammas, mitä vittua oikeesti? Siis hetki, mä oon vahingossa ottanut tämän varmaan. Ei vaiskaan kusetin. Tää on joululahja. Tää on kummepojalle joululahja tää latelammas. Että älkää huolehtika kyllä. Samoin kun on tää Narnian tarinat. Velho ja leijona. Mä en oo ikinä kattonut yhtäkään Narnian tarinaa. Eikä varmasti kyllä katokkaan. Mutta tämä on kummipojalle lahja sitten tämäkin. Tämäkin tosiaan. Tää, onneksi tää video julkaistaan vasta sitten joulun jälkeen. Niin todennäköisesti sitä... Sitä katsellessa, jos pojat sattuvat katsoa, niin he ovat saaneet nämä jo. Ja tämäkin oli myös lahja. Tämä on hieno boksi. Tämä oli sitten vähän isommalle pojalle jo lahja. Tämä Rambo Trilogy 6 DVD-boksi, Kinovelti julkaisu. Tämä on muuten hieno boksi. Tämä kyllä meikäläisellekin kelpaisi kyllä omaa hyllyyn sitten. Jees, siinä oli joululahjuks ostot. Ja mitä sitten Vilholle itselle löytyi? Täältä tuli Nemesis 2 Global Video. Joo, mä en ole ikinä katsonut Nemesis 2, mutta nyt mä ajattelin katsoa Nemesis 2, tää on varmasti sitä itseään, Albert Pyynin leffa. Ja sitten hei, Get Carter, mä en ole ikinä nähnyt tätä Stallonen remakeä, mutta mä ajattelin muutenkin puhua Get Carterista tossa ensi vuonna, niin tää sitten pitää katsoa tämä Warner Brosin pahvikantinen Get Carter DVD-julkaisu. Get Carter, siis se on se alkuperäinen leffa, se on se, missä on Michael Caine, joo. Ja sitten tuli, oi, nyt on hyvä, nyt on kova, nyt on perhanan kova. Eli American Werewolf in London, tämmöisenä Arrow-videon, tämmöisenä, miksikä tätä nyt sanotaan, siis tämmönen Special Digipack Edition. Että nyt on kovaa kamaa, eli siis Arrow-video on tehnyt kyllä viimeisen päälle kyllä. On tehnyt näitä julkaisuja. Tää on kyllä yksi niitä hienoimmista julkaisuja. Tässä on ihan sikana ekstraa. Eli Blu-ray, remasteroitu Blu-ray ja niin. Tässä on tämmöistä kirjallista läpyskää ja julistetta ja kaikkea mitä tahansa. Että siis todellakin tämmönen up the ass edition, jos niin voi sanoa. Aivan mahtava setti. Ja hieno kansi kyllä tässä kyllä. Että niin kuin tää on hieno paketti kyllä. Ja Arrowilla mennään sitten. Sitten niin tässäkin kohtaa, eli Arrowin julkaisu The Hills Have Eyes Part 2, ja tääkin on taas samanlainen, täällä on buklettia ja julistetta ja sikana ekstraa tässä. No tietysti elokuva ei välttämättäkään maailman paras, mutta mä nyt ostin tän sen takia, koska tilasin tuolta harvinaisten leffojen palstalta sen alkuperäisen Hills Have Eyesin Arrow-videon julkaisu, joten nää sitten sopii hyllyyn vierekkäin. Semmosia löytyi tällä kertaa. Ei ollut todellakaan mikään turha visiitti. Ja näin poispäin. Ja niin muistakaa, että jos olette Tampereella, menkäähän käymään siellä viiden tähden leffadivarissa. Ja muistakaa tilata Facebookissa. Facebookista se löytyy kans tää lafka, että seurakkaa sitä, että niillä on aina kaikkea tiedotuksia. Muun muassa sekin, että sehän on nyt joulukuun, on aina joka sunnuntaikin auki sitten. Sillä mä olin hyvä säkä kävi nyt, kun mä kävin siellä. Mä menin heti aamusta, tai heti kun se aukesi tuossa sunnuntaina. Niin oli vähän, ei ollut kauheasti porukkaa, niin saatiin rauhassa kuvata tää video. Ja totta kai kannattaa myös muistaa tilata meikäläisen tämä YouTube-kanava eli Videospace
Video Space Finland, vai mikä tää nyt on, no tää video, missä tää kanava, missä tää video on, niin tilakkaa se ja tilakkaa myös noin. Painakkaa hälytykset päälle, niin saatte aina muistutuksen siitä, kun uusia videoita saapuu. Ei mulla muuta tällä kertaa. Kiitos ja moro! Get ready to rewind it.